Jeesus ja hänen opetuslapsensa kävelivät kohti Getsemania. Se oli puisto, jossa kasvoi paljon oliivipuita. Getsemanissa Jeesus pyysi muita opetuslapsia pysymään puiston portin lähellä, mutta Pietarin ja Jaakobin ja Johanneksen hän pyysi mukaansa syvemmälle puistoon rukoilemaan. Odottakaa ja valvokaa minun kanssani. Minä menen vähän kauemmaksi. Jeesus kumartui maahan ja rukoili. Isä, anna minulle rohkeutta kohdata minun kohtaloni. Kun Jeesus palasi Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen luokse, hän huomasi miesten nukkuvan. Jeesus töni Pietaria hereille. Ettekö edes yhtä hetkeä jaksaneet valvoa ja rukoilla minun kanssani? Toisen kerran rukoiltuaan hän löysi jälleen miehet nukkumasta. Jeesus antoi heidän nukkua ja meni kolmannen kerran rukoilemaan. Isä, anna minulle voimia. Palattuaan hän herätti miehet. Hei, herätkää! Nyt on aika nousta. Hetki on koittanut. Juudas tuli Jeesuksen luo suuren aseistetun joukon kanssa. Hän suuteli Jeesusta poskelle. Siitä Juudaksen mukana tulleet miehet tiesivät, ketä he olivat etsimässä. Miehet vangitsivat Jeesuksen. Hän se on! Ottakaa hänet kiinni! Yksi Jeesuksen opetuslapsista puolusti Jeesusta miekalla. Hän sivalsi Juudaksen mukana tulleelta mieheltä korvan irti. Pane miekkasi pois! Se, joka miekkaan tarttuu. Se miekkaan kaatuu! Hän kosketti miehen korvaa ja mies parani. Sitten hän kääntyi vangitsemaan tuleiden miesten puoleen. Tehän olette lähteneet jahtamaan minua kuin jotain rosvoa. Miekat ja seipäät käsissä te tulette minua vangitsemaan. Joka päivä minä olen ollut temppelissä opettamassa. Ettekö te ole ottaneet minua kiinni? Ettekö te uskalla tehdä tekojenne päivän valossa? Opetuslapset pakenivat peloissaan. He jättivät Jeesuksen yksin, kuten tämä oli ennustanut.